Moi, mä oon tänään Jakke. Moi, mä oon välillä Sepi. Hyvät katsojat, monella teistä varmasti on ikäviä kokemuksia, ikäviä muistoja tällaisista lehmipaimenista, sähköpaimenista, johon on silloin nuorena miehenä menty pissimään ja sitten on tullut ikävä tärsky giguun. Ja tänään me tutustumme tähän aiheeseen, kuinka huoleta voi mennä uhmaamaan tällaista sähköpaimenta. Kertoisitko, Jake, mitä tavaroita tässä projektissa tarvitaan? Itse asiassa tässä ei tarvita muuta kuin tällainen maadotusjohto, ja tähän käy hyvin tällainen käynnistyskaapeli, joka löytyy joka autosta. Nyt kannattaa olla tarkkana tässä tämän maadotusjohdon kanssa, että varmasti se ottaa turpeeseen kiinni ja siellähän se onkin. Voiko aloittaa? Kyllä. Ja nyt tässä...